ja valaistus. Mä yksin varran vain, on torni vankilain. Lukkoin taa, mut suljettiin, vapauteen mä kaipaan niin. Kanssas unelmiin, niin, ja kanssas unelmiin. Kerubit! Kas näin, mä luokses raivaan tien. Kai näet sä mun, mä turvaan sinut vien. Vain oljain prinssi vaarat vaikuttaa. Hän saa, hän voi, vain hiukset kulmua. Kärsin poltetta pahteen ja verta myrskyä pääs. Kauhuteestäin raivaan, vihdoin kasvoneen. Niin kauneimpiin näin käyn mä unelmiin. Sä syömein veit ja vuokses tein mä kaiken nie, joka tunnelmani vie. Ei taisteleekin pakenee. Vai auttakaa pian. Mua hän pelossaan. Pelko pois kulta pien. Haistan hirviön tuskaisen hien. Oi pojat. Ja pian sattuta valtaisaa viinaa, jota et osaa edes aavistaa. No ei se kai voi olla piinallisempaa kuin tuo surkea näyttämön valloittaminen.